Nyt se talvi sitten on saapunut. Lämpötila on reilusti alle nollan. 25 astetta pakkasta ja paljon lunta. Kaikki muu paitsi virtava vesi jäätyy. Jäätävä huure kuoruttaa siltoja ja tunnen, kuinka jääkylmä tuuli puhaltaa takkini sisään. Sitä voi kutsua miksi tahansa, mutta talvi tämä ainakin on. Paleltaa. Jätin hansikkaat kotiin ja sormet ovat tunnottomat, mutta sekään ei estä minua päivittävästä Facebookia Dragon Dictationin avulla. Vielä 100 kilometriä jäljellä, olen pian siellä, piste. Pitäkäähän lämpöä yllä, kaverit, huutomerkki. Onpa kylmä. Missähän on lähin vaatekauppa? Vaatekauppa Kuusamossa. Dragon Dictation and Dragon Search, both available for free download from the Apple App Store.